vähäksi aikaa, aikaa kaikki, kaikki mahdolliset, mahdolliset huolet, huolet ja vaikeudet, vaikeudet jotka, jotka ovat vaivanneet sinua, sinua viime aikoina. aikoina. Ja tarkastellaan kolmea hienoa asiaa, joista me kaikki saamme nauttia, koska kuulumme Jehovan kansaan. Ensimmäinen mainitaan sanalaskujen luvun jakeessa 18. Toisin kuin pahojen tie, oikein toimivien, eli sinun ja minun, polku on kuin aamun kirkas valo, joka tulee yhä kirkkaammaksi kunnes päivä on valoisimmin Tässä Tästä tulee mieleen se, että Jehova antaa meille koko ajan hengellistä valoa. Tässä ei puhuta hengellisestä valosta. Teksti yhteydessään sanalaskujen neljäs luku puhuu viisaudesta ja sen tuomista hyödyistä. Niin kuin isä opettaa toimimaan elämässä viisaasti, jotta voisi välttää ne onnettomuudet, joita typerät joutuvat varomattomuuttaan kohtaamaan. Tämä hengellinen valosovellutus on täysin järjestön keksimä. Sillä yritetään pedata selitystä väärille opetuksille, joita järjestössä on jouduttu korjaamaan. Erityisesti jakeissa 14.19 verrataan viisaita typeriin ja sitä, kuinka paljon hyötyä viisaudesta on. Viisaat eivät joudu kompastelemaan pimeässä typerien tavoin. Saman aikaan saatanan maailman hengellinen pimeys on niin sankkaa, että sitä voisi leikata veitsellä. Ajattele, miten monia tärkeitä asioita voimme ymmärtää, koska Jehova on selittänyt ne meille. Monilla maailman ihmisillä ei ole niistä aavistustakaan. Tiedämme, että Jumalamme Jehova voi saattaa itsensä ja myös meidät tulemaan miksi tahansa, mitä tarvitaan, niin että hänen tarkoituksensa toteutuu ja me saamme iloa. Tässä veli Dellinger viittaa Jehovan nimen merkitykseen, hän saattaa tulemaan joksikin. Tuo nimen merkitys on järjestöllä valitettavasti väärin. He perustavat näkemyksensä joidenkin tutkijoiden, joita siis ei mainita keitä he ovat, mielipiteeseen, että juuri verbi havah eli tulla taipuisi imperfektiiviseen kausatiiviin hebrean verbijärjestelmässä ongelma on vain siinä, että tämä havah-verbi on niin sanottu heikko verbi, eli se muodostuu konsonanteista, jotka eivät taivu kuin yhteen tai kahteen muotoon, mutta ei koskaan kausatiiviin saakka. Siksi se ei voi olla imperfektiivinen kausatiivi muoto tuosta verbistä. Joten tulkinta nimen merkityksestä, jonka mukaan Jehova tarkoittaisi, hän saattaa tulemaan joksikin, ei voi pitää paikkaansa. Se ei ole hebrean verbijärjestelmän mukainen. Voit itse todeta tämän helposti esimerkiksi heprean verpitaulukoiden avulla. Tiedämme paljon Jeesuksesta, voimakkaista enkeleistä ja Jumalan valtakunnasta, joka perustettiin vuonna 1914. Jumalan valtakuntaa ei perustettu vuonna 1914. Koko tämä opetus kaatuu jo vuoteen 607 ennen ajalaskun alkua, koska se on järjestöllä väärin. Muinainen Jerusalem tuhottiin vuonna 587 ennen ajallaskun alkua. Nämä asiat eivät ole hämärän peitossa, vaan tunnemme totuuden. Ymmärrämme, että sanomalehtien otsikot eivät kerro kaikkein tärkeimmästä kysymyksestä. Tärkein kysymys liittyy siihen, kenellä on oikeus hallita koko maailman kaikkeutta ja ketä me kannatamme, Jehovaa vai saatanaa. Jehovan ja hänen järjestönsä ansiosta – Puheissa ja julkaisuissa käytetään jatkuvasti termiä Jehova ja hänen järjestönsä. Epäilemättä tällä halutaan vahvistaa mielenhallinnassa olevien ajatusta siitä, että mikäli jätät tämän järjestön, silloin jätät myös Jehovan. Se on kuin eräänlainen ennaltaehkäisevä mekanismi sille, että erotetut ja muut poislähteneet pysyisivät henkisesti järjestön otteessa. Koska heihin on iskostettu ajatus, että jos et ole Jehovan järjestössä, olet kääntänyt selkäsi hänelle ja tuhoudut. Saamme tosiaan koko ajan paljon hengellistä valoa, ja polkumme tulee aina vain kirkkaammaksi. Tiedämme, mistä kärsimykset ja kuolema johtuvat, ja olemme oppineet, että nämä ikävät asiat ovat vain väliaikaisia. Mennään sitten toiseen ilon aiheeseen. Se mainitaan Jesajan luvussa 60. Jakessa 22. Pienestä tulee tuhat ja vähäisestä mahtava kansa. Minä, Jehova, nopeutan sitä aikanaan. Siis mikä tuo iloa? Se, että saamme todistaa hengellistä kasvua. Tässä järjestö tekee jälleen saman tempun kuin monta kertaa aikaisemminkin. Se leipoo raamatun ennustukselle toissijaisen täyttymyksen. Tälle Jesajan ennustukselle ei ole olemassa mitään toista tai suurempaa täyttymystä. Se on täysin järjestön keksimä ja väärin sovellettu opetus, aivan kuten Danielin neljännen luvun seitsemän aikaa, jolla järjestö pönkittää luottamusta vuoteen 1914. Saamme joka päivä ison joukon uusia veljiä ja sisaria. Se on mahtavaa. Eräänä äskettäisenä palvelusvuonna kastettiin joka viikko keskimäärin 5400 uutta, jotka olivat vihkiytyneet Jehovalle. Miksi veli Dellinger käyttää puheessaan näin epämääräistä ilmausta eräänä äskettäisenä palvelusvuotena? Kun asian olisi voinut ilmaista ilman kiertelyä ja kaarteluakin, vain kertomalla suoraan, mistä vuodesta oli kyse, joten pieni taustatutkimus paljasti, että hän tarkoitti tässä vuosia 2018 ja 2017, joten miksi tällainen kiertely? Jos kasvu olisi todellisuudessa Jehovasta lähtöisin, miksi siihen vaikuttaisi pandemiat ynnä muut asiat? Ja nykyisin kasvu on pudonnut hälyttävästi. Nykyinen viikkotahti on enää vain noin 2800, eli melkein puolet siitä, mitä se oli 5-6 vuotta sitten. Ja ennustuksen mukaan tällainen kasvu tulee vain kiihtymään. Miten se liittyy meihin? On helppo huomata, että täällä Betelissä etäkäännöstoimistoissa, kormentisaleilla ja muissa tiloissa on paljon tehtävää. Niiden huoltaminen, korjaaminen ja puhdistaminen on tärkeää työtä, koska ne on omistettu Jehovan palvontaan ja kasvava hengellinen perheemme tarvitsee niitä aina vain kipeämmin. Tässä samassa Jesajan luvussa 60, sen jakeessa 17, mainitaan kolmas ilon aihe. Kuparin tilalle tuon kultaa ja raudan tilalle tuon hopeaa, puun tilalle kuparia ja kivien tilalle rautaa. Minä nimitän valvojaksesi rauhan ja työnjohtajaksesi oikeuden. Olemmeko sinun mielestäsi nähneet, miten tämä ennustus on täyttynyt lopun aikana? Aivan varmasti. Se, miten Jehovan järjestössä hoidetaan eri asioita, on mennyt koko ajan eteenpäin jotkut Peter-perheen jäsenet varmaan muistavat vielä sen ajan, kun ei ollut olemassa vanhimmistoa, vaan seurakunnan palvelija. Ei Haara-toimistokomiteaa, vaan haaratoimiston palvelija. Eikä tarkkaan määriteltyä hallintoelintä, vaan vartijatornin ja traktaatiseuran presidentti, jolta ohjeet usein tulivat. Edelleenkään tällä Jesajan ennustuksella ei ole minkäänlaista toista täyttymystä tänään lopun aikana. Mutta niin, vanhimmistojärjestely on niinkin uusi tuote Jehovan todistajille kuin vuodesta 1972 lähtien. Sitä ennen seurakunnat olivat johdettuja täysin epäraamatullisesti. Jeesuksella oli siis ollut 53 vuotta aikaa korjata tämä asia, eli vuodesta 1919. Voisi kuvitella, että hän seurakunnan päänä olisi priorisoinut tämän asian ihan ensimmäisten joukossa, ja tässä veli Dellinger myöntää myös sen, ettei ennen vuotta 1971 ollut olemassa hallintoelintä. Käytännössä tuota ennen käynnissä oli yhden miehen show, kun järjestön asioiden vetovastussa oli vain yksi mies, seuran presidentti. Katso muuten valtakunnan julistajat kirjan lopusta, sivulta 718-723 olevasta taulukosta, kuinka sekin osoittaa, että koko tämä epäraamatullinen hallintoelin konsepti keksittiin vasta 1970-luvulla. On olemassa lukematon määrä dataa ja faktoja, jotka osoittavat kiistattaa, ettei Jehova sen enempää kuin Jeesuskaan ole milloinkaan ollut tämän järjestön takana. 1970-luvulla tehtiin parannuksia. Esimerkiksi seurakunnan asioista alkoi päättää yhden ihmisen sijasta vanhimmista monet viime aikoina tehdyt uudistukset liittyvät teokraattisiin kouluihin. Yksi esimerkki, joka on vielä tuoreessa muistissa, on valtakunnan julistajien koulu. Heinäkuussa 2011 Pattersonin Eikä, Eikä tarkkaan, tarkkaan määriteltyä, määriteltyä hallintoelintä, vaan vartijatornin raamattuja seuran presidentti, jolta ohjeet ohjeitus usein tulivat.